9. lähtö on totanalusen päätöskohde. Troikka lähtöryhmä alemmin versille 2100 metriä pois numero 10 Criterion Center. Lop niin juttu tota fyyrä spelet se sista avdeling. Troikka loppetee struken numero 10. Lähtöauto liikkeelle starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään, paha lähtö, lohko numero 9, Pierne CK, se jää muista, liikkeelle numero 2, Joinesse. Joinesse vauhdilla liikkeelle hakee kärkipaikan, sen taakse 1, Don Carlo Birdland, 3, Lord Divar, taivaltaa toista rataa ensimmäisenä, 3, sisällä 7, BVT Love Story, rinnallaan 4, Jealous Escalade, jonka takana 6, Mistress Annie, siitä 10 metriä numeron 1, 9, Outrageous Brulaan, jonka takana 12, Gollum. Takasuoraan mennään ja 3, Lord Ivar on hakenut johtopaikan, sen nimin avauspuolikkaaksi kellotetaan 13,0. 9. lähtö totanalaisen päätös, troikka on 1,5 kerrosta matkaa maaliin, 4, Celle Seiskalade vetää toisen radan letkaa. Ollaan takakaarteessa runsaat 1400 metriä matkaa maaliin, 6 Mistress Annie on toisessa ulkona, 3 ulkona 11 Outrageous Brulaan, joka nyt on 3. eteenpäin. Hylätään 9 Björn CK, Ari Moilanen, liiat laukat, hylätty numero 9. Ja 11 Outrageous Brulaan etenee jo kärjen tuntumassa 3. ja hakee toisen radan letkan vetäjän paikan numeron 3 Lord Ivar rinnalta. Kärki 2 kaartuu jo etusuoraan. Johtama takana jatkaa 2 Joines ja kärki 2 kolle saadaan 1000 metriä aikaan 17,0. Siellä on ykkös- ja kakkossuosikki rinta rinnan, kun lähdetään viimeiselle kierrokselle. Ykkössuosikki prässää. 6 Mistress Annie on 3. ulkona, edelleen toisessa ulkona 4 Celles Escalade. Sitten 14 rataa 12 Gollum, jota kiertämään 3.5 Capo Birdland, porukan hänillä 8 Bad Boy Press. Sisärataa 3.1 Don Carlo Birdland, 4.7 BVT Love Story ja viimeistä kertaa takasuoralle 3 Lord Ivar johtaa. 11 Outrageous Brulaan on puolittain rinnalla, 2 Joines seuraa johtavaa, 3. ulkoa kiriin 6 Mistress Annie ja 3. puolikas 17,0. 3 Lord Ivar jatkaa kärkipaikalla, kun karuttiin etu suoralle, se rinnalle kiersi 11 Outrageous Brulaine, on putoamassa kärkihivoisen rinnalta, joka vain lisää vauhtia. 2 Joines, se tulee sisärataa toisena, 6 Mistress Annie 3, sen rinnalle on 4, 12 Gollum ja sitä kiersi perään 5 Capo Birdland. 4 Celles Escalade on vailla kiritilaa, kun 11 Outrageous Brulaine väsyy sen eteen. Kaarrutaan loppusuoralle ja 3 Lord Ivar on karannut muilta. 12 Gollum on vahvassa kirissä, kun 100 metriä matkaa maaliin, mutta etumatka numerolla 3. Lord Ivar on turvallinen, 12 Gollum kiri. Kakkoseksi 2 Joines on 3, 1 on 3 Lord Ivar. Viimeiset 500 metriä, 15,5. Lähdön 10 esittelyyn aikaa 3 minuuttia ja esittelyn jälkeen lähdössä 10 autolähtöharjoitus. Yhdeksännen lähdön voittaja on numero 3, Lord Ivar.
Etusuoralla esittäytyy yhdeksänneläinen voittaja, nelivuotias Runa Lord Ivar, jonka kauden avausvoitto tulee ajalla 16.9. Lord Ivarin kasvattaja on Matti Koivisto, omistaa Ivar Team Hollolasta. Ilkka Hofren valmentaa, Tommi Kylliäinen ohjasti. Oikein paljon onnea. Yhdeksänneläinen tulojärjestys on 3-12-2, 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